fair. Se ei pitäisi sitten globeet. Nice. Tulee taas sinne. Heveri, hissi. One shot, Sage. Only one shot. Mulla... Nice. Nice. Sitä en sanoa. Mä ajattelin, että se on niinku yksi OP, että se on vaan shot niinku silleen. Tulla oli yksi kuti, vittu lippas. Teleportin lähellä täällä Gardenissa. Mä tos tuu sinne päin, kun nää kääntää. Spike planted. Look at all that. One enemy remaining. Oho, oli aika äkään hedusta. My ultimate is ready. Time to hunt. Coming here. Tämä on sokee. Ja vittu jäin tähän saatanan paskaan kiinni. Vittu mitä sontaa. Spike down. 120. Ei se lentää naatti jalkoon. Ja tuo keko on viemessä. Kuoliko nopeasti, kun heitin tohon? Painless for the home, teleportattu tulee. Mulla on nollakaan. Don't push, don't push, iso! No vittu! Vaka vituttaa nyt, kun tää vittu on. Nice. Good job, Cypher. Very good job. I've always been a killer. Why are you laughing like you? Sai, you eat dropping smoke. Careful here. Mä otan tää oven kiittästä. Vittu, en tiedä kerkeenkö? Siin midis oli. Vittu. Spike down B. Mä en näe mitään. Midissä oli ehkä yksinä ei, laatikon. Ei, niin, vittu. Toi on nyt vähän paska vittu. Jäi vähän pussiin tohon. One enemy remaining. Careful. Hei vittu, täällä joru. Silmä on mennyt. Vittu. No. Vituun kajo. Annoin vähän ilmaisen sille. Kaks midis vissiin vielä. Mä en tehkä. Siinä on vielä toinen. Spike down mid. Refreshing. Ajo, jos saa. One enemy remaining. Mä oon sit 30. Mä oon tullut siihen. Mä voin sitten asentaa sen peliin, kun saa Wolverine ja Deadpool elokuvaa ilmaiset liput, niin sit mä voin asentaa sen. Careful here. Who's next? Yks on sää tunnelis, mikä toi elbomi, mikä vittu toi. Saitil voi olla toinen. Off your feet! Mikko vaikka sitten taas sitten toi joru. Meni meidän baseen. 30 seconds left. Drop in a smoke.
one of these. Siellä se on vieläkin siellä resepsuunissa. Ten seconds left. Ei se pidä niin jäkkäänä. Mitä vittu mikä lagi? Tuk tuk. Tuk tuk. No peekin. Uskee mut taas vittu midis. Hei! Se on vittu ultan. Kyllä vittu. Se on sinne siitä smokeista vaan vittu läpi. Joo, ne tuli vasmokeet läpi ja mä oon huppaakin päälle. Joo, se ne on, niin eka tuli siitä vittu ja mä lähdin. Teillä on niin kiire tappaa kaikki, että vittu ei jää itelle yhtään. En minäkään. Ne juos oikeesti tähtäin vetussa. Shielding them down. Shieldi pois, Dino, ja se jollekin se Marshall. Täällä on Loveen. Maako korjaa. Oi vittu. No vittu, kun tuo pussi on omeen. Spike down mid. Ai just nosti ja sit ei nähdä tehty mitään. Kerran nousta ees vittu. Tai kerkäsi en mä nousta, mut ne tappo heti. Ha? Reina. No, se suuttu vittu. Nyt jos se vittu kykkii tällä pommillaan. Ei iso oli pelas bossi. Operaattori, sä et midi penalti. It's you and me. Oi vittu. Toivottavasti silloin se bossi nyt. Jos se viffaa vittu, niin tää voittaa. Nice! Yes! Joo. Heitän tosta suoraan ton vittu. Se feiri tykkää tulla sinne pujaalle. Varo, ettei porttaa siihen sun päälle sit se helmets. Porttaa varmaan kuuluu ainakin ääni. Juu. No charges left. Hyvittäjä hyppyly. One enemy remaining. Three down. Tää on ollu muuten B-pelaa. No se on täällähän tää vittu oli. Vastaan on ottaa siihen se boombot. Siitähän se tuli, mä vaan preakiräsin siihen vittu. Jollain on niin lähellä. Mä otan tänne teemoon jo kaiken. No, miten mä en osunut siihen? Nyt lähtee mut. Missä tarvii apui? Mä voin tulla musta. Your duty is not over. Tuo näytyy hyvältä seinäpaikalta. En tiedä, oliko. Kuuluu tää. Careful. Ei mulla loppu kudit siihen! I know exactly where you are. Ei. Heitä valoa sinne. Vittu mun lagaa taas. Last player standing. Vasemmalta. Mitä? Reloading. Mä pääsin hiilaan. No, vittu! Niin lähellä vittu saa Cypherin sieltä, mutta ei. Cypher taas sillä vittu sen omassa nyylä spotissa on vittu. Ja Reina. Kärisee sitä. One enemy remaining. On siinä vasemmalla. Super.
olla sillä näkyy boxilla. Näkyy tuossa alalla. Totta taas mä käännän. Meva. Maako, tuutko sä vähän taaksepäin pystyt hiilaan? Joo. Joo. Mä tuun hiilaan, mä käännän. Älä vittu, pitäskö... Mä käännän pelittäys. Mä varmaan kääntää meinaa. One B, maybe. Mä tuun midi ainakin. One mid. Mä tuun sinne B-elle. Vittu! Toi Reina voinu edes yrittää tradea tossa, mut ei. Nyt nää kaikki... Kaikki kääntää nyt B-elle siis. Vämpi. Spike planted. Siis oli kaks. Cutting their vision. Vissiin kaks vai? Mä jäin molemmat. Pajakkaan. Että sit on vitu valo. Heveenissä, seikky tehty. Tää kerkee sua. Jai. Nyt se tulee, ois tullut just siitä vittu joku 0.5. No niin, sieltä se tuli.